Kuminen on hienoa, niin kuin Kralvi, katsotaan tämän nuoren taituri. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailla lapansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui. Kralvi ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Sinne lätty kiinni ja Konstantin Paruli katsoo, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on mitä.